Moi! Riken ruoka-arvostelut jatkuu ja eilen minä söin ja arvostelin tänne YouTubeen niin tuon Appetit Superior Opera Special Pizzan. Ja siinä yhteydessä sanoin, että varmasti tuun tekemään näistä muistakin versioista, ainakin näistä lihallisista versioista, niin testit. Ja tänään päätin sitten tuossa testata paikallisesta S-Marketista löytyi toinen versio hintaan 3,20. Mä olisin oikeasti halunnut sen triple meatin, mutta Koulan Hansan S-Marketissa sitä ei ollut. Niin nyt tulee mulle aikamoinen haaste, täytyy sanoa. Aurajuusto on varmaan aika semmoinen tunteita herättävä, että monet rakastaa aurajuustoa. Ylipäätänsä sinihomejuustoa, niin yli kaiken. Monet ei voi sietää. Mun suhtautuminen on semmoinen, että mä en sellaisena oikeasti siedä sitä aurajuustoa. Aika mun henkkoht mielestä kuvottavan makusta, mutta oon mä joskus noissa just pizzoissa syönyt, niin jonkun muun kanssa se voi toimia ihan jees. Mutta tänään otetaan siitä selvää, toimiiko aurajuusto pizzassa, tässä pizzassa vai eikö toimi. Eli meillä on testissä tänään. Onpa se kiiltävä. Eli Appetit Superior Americana. Kylläpä se kiiltää. Joo. Juureen leivottu ja kiviuunissa paistettu kinkku, kotimaista kinkkua, aito valioaura, tuolla on vielä sisältää valioaura, sinihomejuustoa. No eihän muut, aurahan on tuo rekisteröity tavaramerkki, niin kuin tuosta näkee, niin eihän aura voi olla muuta kuin valio. Mutta. Ja ananas. Tollaisia pitäisi näyttää, että on tarjouluehdotus, pitäisikö ottaa tuosta meidän puskasta basilikaa. Basilikaa siihen. Tuossa on vähän speksejä. Jos en sanonut, taisin sanoa, mutta 3,20 oli hintaa. Täällä on painoa 3,35, se jossain luki. Tossa. Mut joo. Siirrytään nyt tästä siihen hetkeen, kun minä testaan tämän. Ei tosiaan toi sinihomejuusto on mun sitä lempparijuttua, niin nyt tulee kyllä sinänsä haaste, että jos tästäkin saa Appetit hyvät pisteet, niin sitten kyllä hattu nousee entistä korkeammalle. Mutta katsotaan kohta. Nyt se tuli uunista. Täältä näyttää Appetit Superior Americana pizza. Siinä on tosiaan suomalaista kinkkua, sitten on ananasta ja valionaura sinihomejuustoa. Ihan hyvältä näyttää. Toi aura epäilyttää, koska en ole aurafani, niin kuin nyt olen sanonut tässä videossa jo vissiin kuuesti, mutta katsotaan. Toisaalta on ihan positiivisin mielin. Toi aura, niin kun se haisee mun mielestä jollekin sukalle toi aurajuusto, mutta en mä tiedä. Katsotaan kohta. Nyt on sitten totuuden hetki. Kysymyksen asettelu on, että kuuluuko sinihomejuusto pizzaan? Useinhan kysytään, että kuuluuko ananaspizzaan. Mä itse tykkään ananaksesta pizzassa. Eihän se kaikkiin pizzoihin sovi, mutta esim. Hawaii-pizzaa, niin erinomaisesti mun mielestä. Mutta joo, maistetaan.
Mä sanoisin, että mä oon jossain määrin yllättynyt nyt tästä. Sehän varmaan tietenkin tuskin nyt kukaan huvikseen tämmöistä pizzaa kehitellyt. Että missä on kinkku, ananas, aurajuusto. Mutta jotenkin toi, vaikka en sinihomejuustosta pidä, niin siinä ei kuitenkaan ole niin semmoista vahvaa leimallista, pahaa makua. Se ei yksinään, se on jotenkin, mä en tiedä onko se tekstuuri tai se sitten semmoinen ulkonäkö, joka myös vähän työntää luotaan, mutta nämä painottaa aika mukavasti toisiaan kyllä. Ei ollenkaan paha. Mutta täytyy sanoa ihan rehellisyyden nimissä. Se opera. Opera special oli parempi. Niinku. Siinäkin niin tässä on ohut pohja. Pohjaa kritisoitiin siinä mun edellisessä tuossa Appetit Superior -testissä, että se on näissä pakastepizzoissa aina ihan surkea, mutta mun mielestä tämä on pakastepizza tasoksi niin aika hyvä, maukas, sopivan ohut rapsakka tuolta reunoilta. Mä dikkaan tästä. Totta kai itse tekee parempaa pizzapohjaa tai ravintola tekee parempaa pizzapohjaa. Se nyt on ihan sanomattakin selvää, mutta tämmöiseksi. Niin tää on ihan hyvää. Otetaan tuosta vähän vielä, että jos jollain on nälkä. Vähän fiilistelyä. Siinä on. Kuulkaas. Mitä mä sanoisin tästä pizzasta nyt? Siis jos mä nyt ihan tuota aurajuustoa, mä haluan nyt kaivaa. Aurajuustossa on tommonen, miten sen makumaailma nyt kuvaisi? Nyt tulee kannetti. Joo. Minäpä sanon kohta lopulliset pisteet. Todii. Nyt minä teen loppuklousauksen. Minä tuossa funtsailin vähän tätä makumaailman aspektia. Sinihomejuusto on semmoinen suolaisen kermainen karakteri ja myös kinkun vähän semmoinen suolainen maku ja toisaalta ananaksen makea maku, niin tasapainottaa mukavasti toisiaan. Tämä on oikeasti tosi hyvä pizza. En ole ollut sinihomejuuston ystävä, enkä varmaan edelleenkään ole sinihomejuuston ystävä sellaisenaan, mutta kyllä voin tämmöisen pizzan ilomielin syödä myös jatkossa. Mä antaisin tälle Appetit Superior Americana pizzalle niin arvosanaksi 4/5. Tää on laadukas ja tässä on kaikki maut balanssissa. Tää on erittäin syötävä. Ja siis laadukas ja suomalaista työtä. Terveisiä vaan sinne Pudasjärven pizzatehtaalle. Teette hyvää pizzaa. Mutta tämmönen testi oli tähän sunnuntaihin ja katsotaan mitä seuraavaksi testataan. Se on moi moi. Kiitos kaikille. Moi.